Torstai-iltana 19. marraskuuta venäläiselle internetpalvelimelle siirrettiin englantilaisen ilmastontutkimuslaitoksen CRU:n sisäisiä tiedostoja ja sähköpostien kopioita. Toistaiseksi tuntematon vuotaja tai tietomurron tekijä selitti tekoaan seuraavasti. Mielestämme ilmastotiede on nykyisessä tilanteessa liian tärkeää pidettäväksi piilossa maton alla. Julkistamme täten sattumanvaraisen kokoelman kirjeenvaihtoa, tietokonekoodia ja asiakirjoja. Toivottavasti aineisto auttaa ymmärtämään tiedettä ja ihmisiä sen takana. Tietovuoto avasi näkymän hallitusten välisen ilmastojärjestön IPCC:n tieteellisen linnakkeen CRU:n ytimeen. Se paljasti ilmastotieteen kulisseista salailua, vihaa, juonittelua ja tutkimustulosten vääristelyä. A warm welcome to Copenhagen. Paljastus herätti myös kysymyksen, onko Kööpenhaminan ilmastokokoukseen saapuvia maailman poliittisia päättäjiä johdettu harhaan. Englantilaisen East Anglian yliopiston ilmastontutkimuslaitoksen CRU:n johtaja Phil Jones ei halunnut vastata kysymyksiimme, ei edes kirjallisesti. CRU:n tiedotusyksikkö puolestaan ilmoitti, että he eivät osaa vastata. Siksi MOT haki arvioita ilmastogeitin merkityksestä suomalaisilta luonnontieteen professoreilta. Aika hämmästynyt. Jotakin epäilyttävää. Ihmettelen sitä. Näimmän käkenä. Mutta palataan CRU:hun. Tiedostojen vuotaja tai murtautuja käytti nimimerkkiä, joka viittaa Britannian julkisuuslakiin. CRU:n johtaja Phil Jones ja hänen kollegansa olivat uhmanneet julkisuuslakia jo 4 vuoden ajan. Nyt he joutuvat selittämään tekemisiään tutkintalautakunnille ja poliisille. Käytännössä juuri CRU:n ydinryhmä sekä heidän läheiset kollegansa USA:ssa ja Saksassa ovat pitkälti päättäneet siitä, mikä tiede on oikea ilmastotiedettä ja mikä ei. Mitkä tutkimukset hyväksytään IPCC-raportteihin, mitkä ei. Käytämme heistä tässä yhteydessä nimitystä lätkäjengi. CRU ylläpitää myös tilastoa maapallon keskilämpötilasta 1850-luvulta lähtien. Tilasto osoittaa noin 0,7 asteen lämmönnousua viime vuosisadalla. Se on laskettu koostamalla sääasemien tietoja salaisella menetelmällä. Nousu on saanut maailman päättäjät huolestumaan ja ryhtymään toimiin kasvihuonekaasujen rajoittamiseksi. Monet tutkijat ovat pyytäneet CRU:sta keskilämpötilan pohjana olevaa mittausaineistoa ja tietokoneohjelmia. CRU:n johtajan professori Phil Jonesin vastaus on ollut tyly. We have 25 years invested in this. Why should I send the data to you when your only objective is to find anything wrong with it? Which is a very unscientific statement. CRU:n johto on pitänyt maailman lämpötilaa omaisuutenaan, mutta nyt osa mittausdatasta ja sen tilastollisessa muokkaamisessa käytetystä koodista on päässyt julkisuuteen. Nämä viesteistä kyllä heijastuu tällainen, että siellä on vähän ihmisellä niin kuin paniikinomainen ja pelko siitä, että miten jos luonto ei käyttäydykään niin kuin meidän mallittaa meidän omat teoriat esittää. Yksi ongelma CRU:n tutkijoille on ollut keskiajan lämpökausi viime vuosituhannen alussa. Jo pitkään on tiedetty, että se oli nykyaikaa lämpimämpi. Täytyy ihan rehellisesti sanoa se, että ei vielä olta tultu siihen tulokseen, että keskiajan lämpöjaksoa ei olisi ollut olemassa, koska proxy-tieto ainakin pohjoiselta pallonpuoliskolta ja varsinkin Länsi-Euroopasta, mistä eniten on tietoa tältä ajalta, niin se kyllä osoittaa ihan selvästi sen, että lämpötila on ollut yhtä lämmin tai jopa lämpimämpi kuin tällä hetkellä. CRU:ta lähellä olevat tutkijat julkaisivat 90-luvun lopulla Nature-lehdessä tämän lätkämailana tunnetun käyrän maapallon lämpötilan kehityksestä 1000 viime vuoden ajalta. Sen jyrkästi kohoava lapa väitti vuotta 1998 vuosituhannen lämpimimmäksi ja tasaisesti laskeva varsi häivytti näkyvistä yleisesti tunnetun keskiajan lämpökauden.
Kanadalainen tilastomatemaatikko Steve McIntyre otti lätkämailla rakennustarpeet suurennuslasinsa alle ja havaitsi ne heppoisiksi. Sen enempää tutkimusmetodi kuin aineistokaan eivät täyttäneet tieteellisiä vaatimuksia. Yhdysvaltain tiedeakatemia tutki syytökset ja lätkämailla murskattiin. Vuonna 1999 lätkäjoukkue valmisteli kiekkomailan kuvaa käytettäväksi maailman meteorologisen järjestön julkaisun kannessa. CRUn johtajan Phil Jonesin tuolloin lähettämä sähköposti alkuperäisen lätkämailan tekijöille paljastui tietovuodossa. Viesti kuului seuraavasti. Olen juuri saanut valmiiksi Maiken Nature-tempun, lisäämällä jokaiseen sarjaan todelliset lämpötilat viimeisiltä 20 vuodelta pudotuksen piilottamiseksi. Minkä pudotuksen? 1000 vuoden päähän ulottuva lämpötilojen arviointi tehdään välillisten mittareiden eli proksien avulla. Mennyttä lämpötila arvioidaan muun muassa järvien pohjista ja puiden vuosirenkaista. Lätkäjoukkue oli ikäväkseen todennut, että nykyaikaa lähestyttäessä puiden vuosirenkaista päätelty lämpötila kääntyi jyrkästi alaspäin. Lämpömittarien mukaan maapallo oli kuitenkin lämmennyt. Miten ratkaista ristiriita? Tieteessä pidetään yleensä sopimattomana, että eri menetelmillä tehtyjä mittauksia liitetään toisiinsa yhdeksi kuvaajaksi. Ongelma oli siis se, että lämpömittarit ja puiden vuosirenkaat mittaavat osittain eri asiaa. Lätkäjengin epäiltiin liimanneen lämpömittarilukemia vuosirenkaista koostettuun ilmastohistoriaan. Alkuperäisen lätkämailan keksijä Michael Mann reagoi epäilyihin loukkaantuneena. Ketkään tämän alan tutkijat eivät ole tietääksemme koskaan liittäneet lämpömittarin lukemia mihinkään rekonstruktioon. Olen pettynyt huomatessani täällä kyseisen harhaanjohtavan väitteen, joka yleensä on peräisin teollisuuden rahoittamilta disinformaatiosivustoilta. Kuitenkin juuri näin Mann ja CRUn tutkijat olivat menetelleet. Kun heidän puulustoista luetut lämpökäyränsä kääntyivät laskuun näin, CRU piilotti pudotuksen jatkamalla sitä lämpömittarilukemilla näin, kertomatta tempustaan kenellekään. Tempullaan Jonesin joukkue sai lätkämaillaansa mahtavan lavan. Mannin Nature-temppu on herättänyt ällistystä kautta tiedemaailman. Tätä on kritisoitu voimakkaasti. Näin ei saisi missään tapauksessa tehdä. Lätkäjengi ei pysähtynyt selvittämään, miksi heidän vuosirengastulkintansa eivät tuota odotettua lämpenemistä. Sen sijaan he piilottivat ongelman. Jos vuosirenkaat eivät mittaa lämpöä nykyajassa, niin ne ovat epäluotettavia myös menneiden lämpötilojen arvioinnissa. Ja se saattaa lopulta kyseenalaistaa puulustojen käyttökelpoisuuden koko ilmaston tutkimuksessa. Siis jompikumpi on sitten väärä. Jos puurenkaat eivät näytä lämpenemistä niin kuin viime vuosikymmenen ja lämpömittari näyttää, niin jompikumpi on väärässä. Molemmat ei voi olla oikeassa. Vuosirenkaiden ja lämpömittareiden välinen ristiriita salattiin myös IPCC:n vuoden 2001 arviointiraportista. Raportin arkistoon säilyttiin tämä osuus, mutta salattiin tämä osa. Myös Steve McIntyre toimi yhtenä IPCC:n vuoden 2007 raportin tarkastajista. Hän vastusti silloin pudotuksen piilottamista. Näyttäkää Briffan rekonstruktio loppuun saakka, älkää katkaisko sitä vuoteen 1960. Sen jälkeen voitte tarvittaessa kommentoida ja käsitellä eroavuusongelmaa. Älkää piilottako eroa, kuten tehtiin edellisessä raportissa. Se oli harhaanjohtavaa. IPCC vastasi McIntyrelle, ettei Briffan sarjan viimeisen jakson eli pudotuksen näyttäminen olisi sopivaa. Piilottamistempun sähköpostissaan myöntänyt professori Jones on pahoitellut kiireessä tekemänsä sanavalintaa. Hän kiistää tarkoittaneensa sanalla temppu harhauttamista. Mutta se, mikä tässä on hälyttävää mun mielestäni, että näihin viestien joukkoon tulee aika paljon, maalautuu tällaista kuvaa ihmisistä, jolla on erittäin voimakas missio, usko oikeassa olemiseen. Ja tämä jollain lailla legitimoi ja antaa heille oikeuden
vaikuttaa tieteen normaaleihin käytäntöihin, kuten esimerkiksi tämmöiseen kuin ennakkoarviointi tai tieteen julkisuus, itsekriittisyys ja muuta, jotka on niin kuin tieteen tällaisia peruselementtejä. CRUsta vuotanneessa aineistossa on yli 3000 sähköpostiviestiä tutkijoiden keskinäisestä kirjeenvaihdosta. Niistä paljastuu aggressiivinen ilmapiiri, jossa tiedemiehet pitävät toisin ajattelevia tutkijoita vihollisinaan, joiden nujertamisessa kaikki keinot ovat sallittuja. Maailman tunnetuimpiin kuuluva yhdysvaltalainen ilmastotutkija Ben Santer ilmoitti eräässä viestissään Jonesille, että hänen teki kovasti mieli hakata tohjoksi vanhempi professorikollegansa Pat Michaels, joka kuuluu skeptikkoleiriin. Sama Santer ilmaisi toisessa viestissä halunsa keskustella McIntyren ja hänen avustajiensa kanssa pimeällä kujalla. CRUn johtaja Phil Jones kutsuu erimielisiä tiedekollegoitaan toistuvasti täysiksi pelleiksi. Kun suomalainen skeptikko Timo Hämeenranta lähetti suruviestin myös MOT:n katsojille tutun australialaisen skeptikkoveteraanin John Dalein kuolemasta, Jones totesi lähipiirilleen pitävänsä tietoa ilahduttavana uutisena. Vuoto paljasti CRUssa tapahtuneen järjestelmällisen tiedon panttaamisen. Professori Jones on pitänyt maailman lämpötila-aineistoaan omanaan, eikä ole suostunut sen julkistamispyyntöihin. Jones oli kuitenkin huolissaan, että Britannian uusi julkisuuslaki voisi koskea myös hänen aineistoaan. Hän kirjoitti Michael Mannille vuonna 2005. McIntyre on yrittänyt saada CRUn aineistoja jo vuosia. Jos hän saa tietää, että Britanniassakin on nyt julkisuuslaki, niin luulen, että hävitän mieluummin koko aineiston, kuin lähetän sitä kenellekään. Pian tämän jälkeen Jones tunnusti turhautumisensa lähimmille kollegoilleen. Pari tyyppiä häiritsee minua pyynnöillään julkistaa CRUn lämpötila-aineistoja. Älkää kukaan kertoko kenellekään, että Britanniassa on julkisuuslaki. Paine aineistojen julkistamiseen kuitenkin kasvoi. Keväällä 2008 kävi ilmi, että myös tutkijoiden keskinäinen sähköpostiliikenne voi olla julkisuuslain alaista tietoa. Mike, voisitko tuhota kaikki sähköpostit, joissa keskustelet Keithin kanssa IPCC-4-raportista? Keith tekee samoin. Voisitko myös lähettää sähköpostin Jeanille ja pyytää häntä tekemään samoin? Pidän huolen siitä, että myös Kaspar tekee niin. Terveisin, Phil. Kaikki tässä tuhoamiskäskyssä mainitut henkilöt ovat olleet mukana laatimassa tutkimuksia, joiden väitetään riippumattomasti vahvistavan Mannin alkuperäisen lätkämailan tieteellisen pätevyyden. Viime vuoden elokuussa Jones oli keksinyt uuden tekosyyn torjua julkisuuslain mukaisia pyyntöjä. Hän kirjoitti NASAn Gavin Schmidtille. Julkisuuslain osalta me kaikki vedämme tätä linjaa. Minkään maan julkisuuslait eivät koske IPCC:tä. Olemme kertoneet tämän skeptikoille. Vuosi sitten Jones kirjoitti Santerille. Tuhosin pari kuukautta sitten suuren määrän sähköposteja, niin että jäljellä on hyvin vähän. Tuskin mitään. Pian vuodon jälkeen Jones selitti sanomalehti The Guardianin haastattelussa seuraavasti. Me emme ole poistaneet mitään sähköposteja tai aineistoja täällä CRUssa. Pidetään mustia listoja tutkijoista, joiden julkaisuja ei haluta nähtävän julkaisusarjoissa. Ja kokonaisia julkaisusarjoja ehdotetaan boikotoitavan sen vuoksi, että jos ne on julkaissut kriittisiä näkemyksiä. CRU ja sen huippututkijat käyttävät huomattavaa valtaa työstäessään yhteistä näkemystä siitä, mikä on ilmaston tila. He ovat portinvartijoita, jotka kykenevät vaikuttamaan siihen, mitkä tutkimukset julkaistaan ja mitkä pääsevät mukaan peräti IPCC:n arvovaltaisiin arviointiraportteihin. Sanotaan näin, että koska IPCC:n politiikka on, siis se on politiikka, siis sehän antaa aseita päättäjille tehdä päätöksiä, niin on ehkä tiettyjä ryhmiä IPCC:n sisällä, jotka ajavat tiettyä linjaa. Että kyllä mä tämän voisin niin allekirjoittaa. Sanotaan nyt Briffa,
siellä on Overbeck, siellä on tämä Jones, jotka on hyvin vahvoja tekijöitä ja tiedemiehiä kyllä niin kuin vertaansa vailla olevia henkilöitä, mutta sitten täytyy aina joskus kysyä, että onko tässä poliittista agendaa mukana myöskin. Kyllä se on niin nopeassa tahdissa politisoitunut ja tullut sellaiseksi täydelliseksi dogmaksi. Sehän ei ole niin kuin täysin kadonnut mopokäsistä. Kuitenkin on kyseessä sellainen asia, jota ei ole lopullisesti ainakaan tieteellisesti todistettu. Vuonna 2003 lätkäjengi oli tyytymätön Climate Research-tiedejulkaisuun, joka oli päästänyt sivuilleen skeptikoiksi luokiteltujen tutkijoiden töitä. Michael Mann kirjoitti maaliskuussa 2003 Jonesille seuraavaa. Tämä vaara on olemassa, kun aina arvostelemme skeptikkoja siitä, etteivät he julkaise vertaisarvioiduissa tiedelehdissä. Ilmeisesti he ovat löytäneet ratkaisun. Kaapataan joku lehti. Mielestäni meidän on lakattava pitämästä Climate Researchia oikeana vertaisarvioituna tiedelehtenä. Ehkä meidän pitäisi rohkaista muita kollegojamme olemaan kirjoittamatta siihen ja lopettamaan sen juttujen lainaamisen. Climate Researchin synti oli, että se oli julkaissut kiistanalaisen tutkimuksen. CRUn sisäpiiri halusi rangaista lehden päätoimittajaa. Jonesin läheinen työtoveri Tom Wigley kirjoitti Suomen ympäristökeskuksessa ilmastonmuutosta tutkivalle Timothy Carterille, että päätoimittaja Hans von Storch julkaisee roskatiedettä vain saadakseen aikaan keskustelua. Myös von Storchista on päästävä eroon. Vertaisarvioiden kontrollointi on ollut lätkäjengille sydämen asia. Heinäkuussa 2004 Mann oli hermostunut 2 tutkimuksesta, joiden ei hänen mielestään pitäisi päätyä IPCC:n raporttiin. Jones lohdutti. Kumpikaan näistä ei saa olla mukana seuraavassa IPCC:n raportissa. Pidämme ne Kevinin kanssa ulkona tavalla tai toisella. Vaikka se tarkoittaisi sitä, että meidän täytyy määritellä uudelleen, mitä vertaisarviointi tarkoittaa. Vuonna 2005 lätkäjengin tähtäimessä oli toinen tiedelehti Geophysical Research Letters. Myös sen päätoimittajaa James Sayersia epäiltiin skeptikoksi. Wigley ja Mann kävivät asiasta kirjeenvaihtoa. Jos löydämme todisteita siitä, että Sayers on skeptikkoleirissä, voisimme käyttää Amerikan geofysiikan unionin virallisia kanavia ja järjestää hänelle potkut. Climate Research sai mennä, mutta emme voi menettää GRL:ää. Olisi hyödyllistä, jos porukka alkaisi kirjata kokemuksiaan Sayersista. He ovat julkaisseet aivan liian monta huonoa vastapuolen tutkimusta viime vuoden aikana. Ne olivat täyttä roskaa. Jonesin luotetut kollegat ovat osallistuneet toistensa töiden arviointiin. Vähemmän kokeneet tutkijat ovat kysyneet Jonesilta, keitä hän voisi suositella arvioitsijoiksi. Viime elokuussa hän suositteli 9 nimen listaa ja liitti loppuun huomautuksen. He kaikki tietävät, mitä pitää sanoa, ilman mitään erillistä kehotusta. Julkisuuteen on väitetty, että IPCC:n lähes 3000 tutkijaa ovat yksimielisiä. Tämän niin sanotun konsensuksen mukaan ilmasto lämpenee edelleen ja ihmisen kaasupäästöt ovat aiheuttaneet ilmastokatastrofin uhan. Ilmastogate-aineistosta kuitenkin käy ilmi, että jopa ilmastotutkijoiden pieni eliitti, parin kentällisen muodostama lätkäjengi, on kaikkea muuta kuin yksimielinen. Yksi ongelma on lämmönnousun pysähtyminen 2000-luvulla. Tosiasia on, että emme voi selittää nykyistä lämpenemisen pysähtymistä, ja se on häpeäksi meille. Näin yhdysvaltalainen ilmastotutkimuksen huippunimi Kevin Trenberth tuskaili äskettäin kollegoilleen CRUssa. Hän jatkoi toisinajatteluaan. Miksi ette voi myöntää, että emme tiedä likimainkaan, minne energia menee, tai muuttuvatko pilvet tehdäkseen planeetan heijastavammaksi? On tosiasia, että emme kykene selittämään, mitä ilmastojärjestelmässä tapahtuu. CRUlle tärkeä on maapallon keskilämmön laskemisessa tarvittavan mittausaineiston ja sen käsittelyssä tarvittavan tietokonekoodin ylläpito. Juuri niitä Jones on itsepintaisesti kieltäytynyt luovuttamasta ulkopuolisten nähtäväksi.
CRUsta vuodetut tiedot paljastavat nyt todennäköisen syyn salailulle. Aineisto koodeineen on täydellistä sekasotkua. Maailmanpolitiikan keskiössä oleva tieteellinen aineisto on jamassa, jossa sen kokoajatkaan eivät enää saa siitä selvää. CRUssa määrättiin äskettäin nuori koodaaja Harry selvittämään kaaosta. Harryn uupuneet kommentit on nyt vuodettu julkisuuteen. No voi vittu tätä. On sunnuntai-ilta ja olen työskennellyt koko viikonlopun. Ja juuri kun luulin saaneeni työn valmiiksi, löysin jälleen uuden ongelman, joka johtuu tietokantamme toivottomasta tilasta. Ei minkäänlaista yhtenäistä aineistoa, vain luettelo ongelmista, joka kasvaa sitä mukaan, kun niitä löydetään lisää. Juuri tästä Harryn kiroamasta tietokannasta on laskettu maapallon keskilämpö, jonka väitetään nousseen 0,7 astetta viime vuosisadan aikana. Tällä nousulla on merkitystä myös tulevaisuuden kannalta. Ilmakehän lämmön nousua ennustavat tietokonemallit testataan ja säädetään CRUn tilastoa vastaan. Jos ne pystyvät jäljittelemään CRUn rakentamaa 1900-luvun lämpökäyrää, niiden väitetään pystyvän ennustamaan ilmastoa jopa vuoteen 2100 asti. Monet tutkijat ovat esittäneet epäilyksiä siitä, onko niin sanottu kaupunkilämpöilmiö otettu riittävästi huomioon CRUn koostamassa maapallon keskilämmössä. No, mä olen kysynyt monta kertaa Phil Jonesilta e-maililla, millä tavalla tämä kaupunkilämpö on otettu huomioon. Mä en ole koskaan saanut vastausta. Kaupunkilämmöllä tarkoitetaan asutuskeskuksissa havaittavaa ympäröivää maaseutua korkeampaa lämpötilaa, joka johtuu muun muassa runsaasta energian käytöstä. Täällä on Bratskin lämpötila käyrä amerikkalaisten mittausten mukaan. Se on ollut hyvin tasainen, kunnes 70-luvulla rakennettiin iso sellutehdas. Ja tässä näkyy tämä sellutehtaan aiheuttama kaupunkilämpö. Se Bratskin lämpötila on noussut erittäin rajusti sellutehtaan takia. Pohjoista Venäjää ja Siperiaa pidetään pahimpana kaupunkilämmön lähteenä. Pitkinä kylminä talvina siellä on käytetty energiaa surutta. Kaupunkien lämpötilat ovat jopa 2 astetta ympäröivän erämaan lukemien yläpuolella. Sitten mennään Jakutskiin, joka on 60-luvun saakka oli tämmöinen vankileiri takapajula, ei mitään teollista toimintaa. Sitten alkoi tämä kehitys, lämpö näkyy aivan selvästi tässä Jakutskin lämpenemisessä. Ilmiö toistuu kaupunki kaupungilta Pohjois-Venäjällä. Mahtavia lätkämailoja viimeisten 50 vuoden ajalta. Mutta kun menemme maaseudun sääasemille, kuva muuttuu toiseksi. Zarjan, lämmin 30-luku, lämmin nykypäivä, välillä kylmää. Dixonin saari Jäämerellä, ei merkittävää lämpenemistä, 30-luku paljon lämpimämpi kuin nykyaika. Dudinka, sama ilmiö. Pohjoisin Suomi muistuttaa Siperiaa. Helsingin yliopiston Kilpisjärven tutkimusaseman johtaja professori Antero Järvinen on tutkinut arktista luontoa 40 vuoden ajan. Hänellä on pitkiä mittaussarjoja niin lämmöstä, koivunlehtien puhkeamisesta kuin kirjosieppojen muninnastakin. Nämä eivät kyllä osoita juuri minkäänlaista lämpenemistä, mutta ei kylmenemistä, että se on se ikään kuin status quo, eli entinen tilanne, mikä on vallinnut vuosikymmeniä, niin se vallitsisi edelleenkin. Että jos sieltä haluaa jonkun lyhyemmän pätkän poimia, niin sieltä jokainen löytää sitten omia mieltymyksiään tukevan näkemyksen, mutta jos sen koko havaintosarjan katsoo, niin siellä ei näy mitään dramaattista. Ja sama näyttäisi pätevän huippuvuorille, että mitään isoa ei ole tapahtumassa. Pohjois-Venäjän erämaiden säähavaintoasemat toistavat käyrää, joka on nähtävissä myös Suomen Sodankylässä. Lämmin 30-luku, sitten kylmenevää, 70-luvulta lähtien lämpenevää, mutta ei niin lämpimäksi kuin ennen sotia. Mutta kaupunkilämpö on saastuttanut pahasti Venäjän lämpömittaukset, samoin Kiinan. Miten professori Jones ja CRU ovat ottaneet sen huomioon maailmanlaajuisen lämpötilan laskennassa? Tuskin lainkaan. Vuodossa paljastui Jonesin viesti, jossa hän kertoo, että heidän ainoa tapansa korjata kaupunkilämpöä on poistaa sen saastuttama sääasema kokonaan koosteesta.
CRU on poistanut kaikkiaan 2700 asemasta 38 Pohjois-Amerikasta ja Euroopasta. Muualta ei yhtään. CRUn sääasemaluettelossa on edelleen yli 200 korjaamatonta asemaa Venäjältä, mukana kaikki suuret teollisuuskeskukset. Se tarkoittaa sitä, että se globaali käyrä on virheellinen. Se ei kuvaa ilmastoa, se kuvaa jotain muuta. Jopa IPCC on myöntänyt, että viime vuosisadan 0,7 asteen lämmönnoususta huomattava osa johtui luonnollisesta vaihtelusta. Ihmisen osuudeksi siitä voidaan panna ehkä puolet, mutta kaupunkilämmön vuoksi kasvihuonekaasujen syyksi jää ehkä vain muutama asteen 10-osa. Pelkkien hiilidioksidipäästöjen vaikutus ilmastoon voi olla niin pieni, että se hukkuu mittavirheisiin. Voi olla, että aurinko sittenkin dominoi ilmastonmuutosta, vaikka sen suora lämpösäteily ei riitäkään aiheuttamaan suuria muutoksia. On mielenkiintoista nyt nähdä siis se, että onko aurinkotuuliperäiset ilmastovaikutukset ne kaikkein tärkeimmät. Se oli se suuri yllätys, erittäin suuri yllätys ilmastotieteilijöille, mutta niin voi edelleenkin olla. Jos niin on, niin silloin ilmastonmuutos voisi olla ihan ratkaisevasti aurinkoperäistä. Lopullinen totuus CRUn tietovuodosta tai murrosta saattaa paljastua vasta ensi keväänä, kun Britanniassa käynnistynyt selvitystyö valmistuu. Tietovuotoa tutkii myös Norfolkin poliisipiiri. Selvityksen alla on myös se, onko professori Jones syyllistynyt julkisuuslain rikkomiseen. Jones on hyllyttänyt itsensä tutkimusten ajaksi. Yhdysvalloissa skandaali on aiheuttanut sen, että Penn Staten yliopisto on käynnistänyt tutkinnan maailmankuulun professorinsa Michael Mannin toiminnasta. Skandaalin mittasuhteet saavuttanut Ilmastogate voi loppujen lopuksi edistää ilmastotieteen avoimuutta ja puhdistaa alan rivettynyttä mainetta. No, saa nähdä nyt, mitä tuossa CRUn tutkimuksessa paljastuu ja mitä seurauksia sillä on koko IPCC-paneelin toiminnalla. Niin kuin totesin, niin olisin kovasti sitä mieltä, että IPCC-paneelin asiantuntemusta tulisi laajentaa avaruustutkimuksen asiantuntijoihin. On erittäin oleellista se, että nyt selvitettäisiin todellakin kaikki ne mahdolliset mekanismit, joita aurinko ja avaruus yleensäkin voi vaikuttaa ilmastoon. Tämä varatun ja neutraalin ilmakehän vuorovaikutus on erittäin oleellinen ja sillä voi todellakin, niin kuin sanottu, olla erittäin suuri vaikutus tähän koko ilmastonmuutokseen. Jos jotakin voisin toivoa, niin haluaisin ilmastonmuutoksen toteutuvan, jotta tiede voitaisiin osoittaa oikeaksi, seurauksista riippumatta. Decline.